Jos mietitään nyt tuota tulevaisuutta sitten, niin sä puhut kevyemmästä linjasta siinä levyllä sitten, että ja niin kuin, että tämä Liar-biisi kuitenkin on aika nimensä perusteella vähän sanomaankin mukaan vähän, ei kuitenkaan niin tilanne, että... Niin, no ei, siis kuitenkin rupea miettimään, että mitä nyt tällä hetkellä on tehty, niin eihän ne tavallaan se sanoma, niin se on kuitenkaan. Hei, mutta ketä kiinnostaa kuulla onnellisia asioita? Kuitenkin. No eikä. Meillä on enemmänkin se maailma, että lähinnä se niin kuin soundimaailmasta me ajattelin, niin kuin, kyllähän ne tietenkin tarinoissa on kuitenkin sitä tietynlaista synkkyyttä ja pitäisi joskus päästä purkamaan pois, jos ei muuten sitä puretaan tuolla tavalla, niin tarina, mutta sen ei tarvitse olla niin selkeetä, että jos on sanotuksessa huono meininki, niin ei se tarvitse olla silleen, että se musa kiitessä on sellaista synkkää ja niin oikein alleviivataan, että nyt on paska meininki. Niin. Tavallaan pois siitä semmoisesta. Tämä ei tarkoita, että semmoista ollutkaan muuta, mutta jotenkin mulla on vielä semmoinen tunne, että oi, se saudimaailma on oikein aika paljon jotenkin semmoista lepposampaa musta. Ja sinne toi... En mitä, sitten tulee kuitenkin kuin hirveän heavy levy. Sitten tulee. Hyvä sitten tulee kuitenkin. Sitähän me ei epäillä. No mitenkäs nyt kun kesästi, että oli näitä muutamia keikkoja, nyt on tää Iskelman Finlandia sydämiä, että kyllähän tää kesän kuitenkin on sitä vaan niinku työtä mahtunut. Niin on silleen, mutta silleen verkkaseen tahtiin, mikä on kuitenkin kiva. Että se ei tunnu siltä, että mulla on nyt kiire koko ajan, täytyy tehdä tosi paljon vapaa-päiviä. Ja sitten on just näitä, tää on tietysti se on se huono puoli, niin kuin tässäkin, kun tää tulee enää yllättäen, kun on pitänyt vapaata sille aika paljon. Niin sit on hirveen vaikea yhtäkin asennoitua, että tähän niinku tällaisen hässäkkää paljon ihmisiä ja se on aina vähän silleen pelottavaa, niin kuin olla yhtäkkiä niin kuin ihmisten edessä, kun olisi vaan tottunut siihen, että onko tosalla jo vaan tuolla jossain piilossa, niin voi olla vähän, miten vaan sattuu. Sitten sitä on tälle äkkiseltään, niin ei muistakaan, mitä tämä pitää tehdä. Eikä mitään nuorasti. Mitä odotuksia tämän tilat sitten on? Tämä on kuitenkin hieno gaala tulossa. Odotukset on se, että minä muistan ensinnäkin biisin sanat. Se on se ensimmäinen, kun käytiin vedettiin äsken tuossa Black Eyes, vedettiin, reenattiin ja totesin bändille sen jälkeen, että positiivista olisi se, että jos me biisin sanat, koska vedetään livenä. Ja toinen tavoite on se, että, tai tavoitteet, tai odotukset tai tavoitteet, että minä kaadun. Silloin me ollaan aika paljon plussan puolella tällä esityksellä. Mitäs voittoa ei tulekaan tänään, niin onko se kuitenkaan se, niin kuin se tärkein juttu täältä tänä iltana, että... Ei, mun itselläni silleen semmoinen fiilis kuitenkin, että tää on ihan mahtava, että tässä on mukana siis, tai ehkä näin, mut sit taas mennä aika niinku saman tien, miten niinku sanon, oon jo ite asennoitunut siihen, että turhastaan oottaa, koska täällä on niinku pitkän linjan tehneitä hienoja artisteja, niin me on vaan onnellinen, että me saa olla messissä täällä juniorin ominaisuudessa. Kiintiö juniori. No ei. Eikä tietenkään pidä väheksyä itseensäkään, mutta enemmän minä niinku odotan sitä tavallaan sitä live-lähetystä ja siellä esiintymistä. Se on kyllä. En tiedä, sen enempää miettinyt sitä odottoa itsessään. Mitenkäs nyt sitten tämän illan jälkeen niin ei ole ainakaan sillä tavalla niin kuin mitään. Ei ole ainakaan löydetty, että olisi jotain muuta. Niin. Tällä kesäjuttuun nyt tulossa, että onko se sitten ihan lomailu ja levyntekoa? Joo, itse asiassa joo, ja se oli toive tuottajankin puolelta tuolla, että elä ota oikeasti mitään nyt tälle syksylle. Että tähän keskitytään niin paljon se levyntekoa, on ihan mahtavaa. Koska sitten keikot taas jatkuu silleen niin kuin normaali? Kyllä syksyllä ruvetaan tekemään, varmaan lokakuusta niin kuin siihen joululle, että tehdään semmoinen rumpi siinä. Silppua pitäisi saada siihen syksyn tulemaan. Tämmöistä. Että sen sitten pikkuhiljaa sit aletaan käynnistelemään sitä normaali juttu sitten kuitenkin. Ja nyt meillähän tuonne vetämään kohti ilmeisesti, että mitäs kello on? Kello on nyt se 2:50. Ai, ei ole 3:30. No se oli sitten vähän väärin. Se oli haastattelija etu. 10:50, se on vielä tunti aikaa.
Joo, kohta me pitää mennä. Kaksi siinä jää. Mitäs me tänään sitten kuullaan? Me vedetään Strong Without You tossa. Aika erikoisteisiin. Onko se ihan semmoinen, niin ei ole perusteena? No periaatteessa on, mutta sitten kyllä kuulette, että se ei ole. Okei. Okay. On se siis ihan nörenottinen pasikasta. Se on ihan levyversio tossa. No, tietenkin on pienempi bändi ja pelaa yksinään. Tulee se yksi vai kaksi biisiä? Yksi biisi tulee nyt vaan. Okei. Okay. Eli sitten ei ole sillä lailla. Mitä sanoisin vielä pikammin? Strong Without You. Strong Without You. Joo. Kato, aina silloin toiset siihen ihan mennyt jo. Niin, illalla kuunnellaan, ollaan Linnionlon pienon kanssa ja sitten takaisin. Joo. Tuolla on niin hieno bändi, että mennään Vilmu kanssa, että et on vuoden koskeni niin aika kova. Jos minä muistan ne sanat. Se mennyt vaan naurattu. Aika muista. Tiiä, mihaa tota. Aika muista, niinkä. Joo. Kuka siellä on vetämässä nyt? Et sä maa. Onks me tän jälkeen? Joo. Se minun varmaan kannattaa ruveta sit... Arvotaan kasti, joo. Jännittämään. Kannataan Timon jälkeen. Okei. Okay. Paljon tossa on niinku... Se vetää yksi biisi ja... Joo. No nyt tää minun pitää varmaan nyt sit... Kymmenet paljon neljä sitten lavalla. Joo, varmaan. Uskon sen aikaisemmin. Okei. Okay. Silloin enää mitään Timon jälkeen vedän. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ei mitään. Ei taimeen. Saatte häiritä myös, että show jälkeenkin sitten tuli kyllä. Siinä. Kyllä. Aika huimaa kyllä. Onko ladattu akut, että kestää? Hyvä. Mitä on tehtävä? Pettäjä. Paksa mykkä. Joo, kiitos.